Mä oon Karjula Johannes, toimin kokemuksia FIIn toimitusjohtajana ja sen lisäksi toimin mukana 10 muussa yhtiössä. Ja mulla niin kuin ajan käyttö on sellainen yksi asia, mikä on itselle ollut hirveän merkittävää, että kun on löytänyt siihen ne ratkaisut, niin on pystynyt saamaan itsestään paljon enemmän irti ja ilman stressiä. Ja mä haluan nyt niin kuin kertoa sulle, että miten sä saat itsestäsi enemmän irti käyttämällä kalenteria fiksummin. Ja seuraavassa muutamassa minuutissa niin mä tuun paljastaa sulle, että millä tavalla sä saat itsestäsi 300% jopa enemmän työtehoa irti ilman, että se aiheuttaa yhtään enempää stressiä. Ja kaikki alkaa siitä käytännössä niin kuin kaksi oleellista puulia. Eli otat kynää ja paperia, istut alas, varat itsellesi aikaa noin tunnin ja rupeat ensin täyttämään semmoisen puulin kuin mä kutsun tätä osiota semmoiseksi kuin rutiinit. Ja sen jälkeen tämmöinen puuli kuin to-do-lista. Ja nämä rutiinitehtävät on sellaisia tehtäviä, mitkä toistuu sulla työssä ja sun arjessa joka viikko. Eli semmoiset tehtävät, jotka pysyy sulla niin kuin kiinteesti mukana aikataulussa. Esimerkiksi itselläni siellä on tämän tyyppisiä, kun palaverit, kehityskeskustelut, talouspalaverit, sitten on markkinoinnin asiat, sitten on strategian seuraaminen. Eli tämmöisiä asioita, mitä tehdään joka viikko, joille pitää löytyä aikaa ja joilla on isossa kuvassa tosi iso merkitys, että niille löytyy sitä aikaa. Eli lähdet listaamaan näitä rutiiniasioita siihen omalle listalle mahdollisimman paljon. Kaikki vaan, mitkä toistuu viikoittain, päivittäin, kuukausittain tai niin edespäin. Ja sen jälkeen otat toisen paperin tai toisen A4:n, avaat vaikka Google Driveen ja sinne näpyttelet sitten ne to-do-asiat, mitkä sulla on tällä hetkellä ollut päässä. Ihan kaikki, mitä sulla on vaan mielessä. Ne listaa tänne. Ja mulla on esimerkiksi sen tyyppisiä, että myyntikäynnit, ne on tätä to-do-listaa, mitä käydään yleisesti. Sitten siellä on ihan perus niin kuin markkinoinnin toimenpiteitä, sisäisiä, tämän tyyppisten videoiden kuvauksia, mitä pitää saada aikaiseksi, matskujen päivittämisiä, niin edespäin. Eli ne on siellä. No, sitten kun mulla on mun rutiinit selvillä, mulla on to-do-lista selvillä, niin tehdään se tärkeä vaihe, eli lähdetään arvioimaan näiden rutiineihin menevää aikaa. Eli paljonko menee yhteenkin täskiin aikaa, eli tuossa on se täski, ja siellä lukee nyt esimerkiksi vaikka, että kehityskeskustelut, niin kuinka paljon viikossa sun pitää varata sille aikaa, että sä varmasti saat hoidettua sen parhaalla mahdollisella tavalla. Ja sit sä paat sinne perään aina sen tuntimäärän, mikä sulla on siellä. Ja sitten on täski 2 ja sille sitten vaikka 1H. Ja kannattaa lähteä siitä, että tehdään aina tasatunteja. Et jokaiselle asialle olisi se tasatunti käytettävissä. Silloin sä saat huomioitua helpommin kaikki siirtymät ja tämän tyyppiset myöhästymiset ja muut. No sitten to-do-listassa, niin kun tämä on valmis, niin sen sijaan, että sä lähdet näitä tällä tavalla katsomaan, niin käyt sen jälkeen läpi, että onko täällä mahdollisesti semmoisia asioita sittenkin, jotka pystyttäisiin niinku hoitamaan jollakin tavalla rutiininomaisesti. Eli onko asioita, mitä voidaan yhdistää ja mitä voitaisiin viedä tuonne rutiinipuolelle. Ja lopputuloksena sulla pitäisi olla sitten kaikki oleelliset tehtävät, mitkä vaikuttaa sun työnkuvaan ja muuhun, ja niille sitten tietyt aikamääreet, mitä ne vie. Ja sitten seuraava vaihe onkin tehdä sitten ihan vaikka Exceliin niin viikkokalenteri, jakaa se tunnin slotteihin, silloin maanantai, tiistai, keskiviikko, torstai, perjantai, ja sitten lähdet täältä katsomaan, että mitä näitä rutiinitehtäviä on, ja lähdet yksinkertaisesti vaan värjäämään sinne kalenteriin sitten paikat, ja kirjoitat sinne sen täskin nimeen sitten aina. Ja jos sillä on kuukausittain vaihtuvia, niin sitten otat sen huomioon täällä, että kirjoitat siihen täskin tehtävää, että se tehdään kerran kuussa, tai sitten voit kuukausitasolla suunnitella samaa sen kalenteriin. Tätä työtä tässä menee useampi tunti, kun sä jumpat tuonne viksusti, ja se muuttuu vielä sitten, kun sä lähdet käyttämään sitä kalenteria. Mutta lopputuloksena sulla on vietynä kaikki oleelliset asiat kalenteriin. Sä tiedät, voit luottaa tulevaisuudessa, että ne tulee hoidetuksi kalenterin mukaisesti, ja varmasti tulee oleelliset asiat tehtyä. Ja sitten tälle to-do-listalle sä varaat sitten sitä aikaa, mitä jää yli täällä niin sanottua vaaleita, vapaata aikaa, niin kirjoitat sinne vaikka esimerkiksi to-do.
Ja se tietää, kun sun kalenterissa kilahtaa, että nyt on kello 12-16, mun lukee täällä to do, niin silloin mä palaan sen listan tykö, missä on ne juoksevat asiat, mitä mä suoritan. Ja täällä sitten taas kannattaa säilyttää semmoista prioriteettijärjestystä aina näiden asioiden kanssa. Ja nämäkin asiat itse asiassa sitten, kun sulla on näitä tyhjiä hommia täällä, sulla on tää lista, niin sä voit viikkotasolla heitellä ne niihin tyhjille paikoille prioriteettijärjestyksessä. Ja yhtäkkiä tuota sä huomaat, että 8 tuntia päivässä, kun sä teet töitä, niin sä saat aikaiseksi saman verran, mitä sä aikoinaan sait 32 tunnissa. Ja kaikki asiat etenee. Ja sitten toinen oleellinen asia, mikä liittyy tähän kalenterin käyttöön, on sitten se, kun sä... Täällä on hyviä piirustuksia täällä takana. Niin on sitten se, että miten sä käytät sitä sun omaa kalenteriasi. Kun sulla on nyt se Google-kalenteri tai mikä Macin kalenteri onkaan, ja siellä on nämä sun päivät, ja siellä on maanantai, tiistai, keto ja pe. Ja siellä on sitten slotit, ja sitten sulla on, rupeaa näyttämään kalenteri jo sen verran hyvältä, että sä tiedät aina, mitä sun pitää tehdä seuraavaksi. Ja siellä on sitten varattua aluetta tuon verran, ja tuon verran, ja tuon verran. Ja ihan on hyvä joskus laittaa ihan lounasaikakin varata sinne kalenteriin, niin sekin tulee varmasti sitten vietettyä. Ja näinkin sulla on varattua. Ja sitten kun sulle puhelin soi ja sieltä joku soittaa, että nyt pitäisi tehdä joku niinku tärkeä asia. Että tää nyt sun pitää hoitaa heti. Ja sä oot tiistaissa menossa, täällä on aamupäivä sulla. Sä oot tuossa noin, kello on 12 tiistaina. Ja sulla puhelin soi, että nyt pitäisi hoitaa tämmönen asia. Niin sen sijaan, että sä keskittäisit sen, mitä sä oot parhaillaan tekemässä, niin sun pitää oppia sanomaan, että kyllä, mä hoidan sen, ja itse asiassa mä pystyn hoitamaan sen tänään kello 15, mulla on siellä ihan vapaa paikka. Sit sä merkkaat sen täskin suoraan kalenteriin, ja saat sen pois mielestä. Normaalin tapaan, kun sä lähdet heti sitä miettimään, tai et vie sitä kalenteriin, se on sun päässäsi koko ajan, se pilaa tämän koko muun ajan, mitä sulla tässä keskellä on, kun sä mietit, että sun pitää tehdä se seuraavaksi. Mutta sen sijaan, kun sä nakkaat sen tuonne, sä voit ton jälkeen välittömästi unohtaa, että mitä mun pitikään seuraavaksi tehdä. Ja sä voit keskittyä siihen, mitä sä teet parhaalla mahdollisella tavalla, silloin sä saat parhaan mahdollisen hyödyn myös itsestäsi. No sitten toinen homma, että kun näitä on tullut sitten näitä to-do-tehtäviä, sä oot täyttänyt esimerkiksi tuonne jonkun to-do-tehtävän, mikä on ollut semmoinen semi-tärkeä, tulee keskiviikko, sä teet aamun tehtävät tuossa, katsot kalenterista, okei, täällä oli tämmöinen juttu, sitten sä mietit, että itse asiassa mulla olisi nytten jotain tärkeämpää, tai mä voisin nyt hoitaa sellaisen puhelun tai sähköpostikeskustelun, mihin mulla ei ole muuten aikaa, ja tämä asia ei olekaan ihan niin tärkeä, että se pitäisi just nyt hoitaa, niin sä et kadota sitä kuitenkaan tuolta, vaan sä yksinkertaisesti raahaat sen kalenterissa seuraavaan vapaaseen slottiin, niin se tulee siellä kuitenkin sitten eteen ja se ei unohdu. Näin kun sä käytät kalenteria, sieltä löytyy ne runkoliittymät, kun sä kello 16 lopetat, esimerkiksi itse tekee 8-16 työpäiviä, enkä yhtään enempää, ja kun mä menen kello 16 jälkeen kotiin, niin mä en tiedä välttämättä, mitä tapahtuu seuraavana päivänä. Eikö mun tarvitse sitä miettiä, kun mä voin tietää, että ne tulee kalenterissa kuitenkin vastaan. Kiitos, kun katsoit tämän videon loppuun. Mä uskon, että tätä noudattamalla sä saat erittäin hyviä hyötyjä. Jos tulee kysyttävää tähän liittyen, niin mulle voi soittaa 0440-265-165 tai laittaa sähköpostia johannes@kokemuksia.fi. Mukavaa työpäivää sulle.